tällä sillä ihan hyvin mitä. Du hat Geld, du hast da. Okay, du hast da. Dinner in the Skyssa ravintola viedään ylös tonne 35 metriin ja ollaan valmistettu illallinen tai lounas tai aamupala asiakkaille. Miten asiakkaat on suhtautunut? Onko täällä ollut paniikkikohtauksia? No muutama on jännittänyt paljon, mutta siitä he on sitten rentoutunut tuolla, kun ollaan jutusteltu ja oltu tuolla ilmassa ja saanut vähän kohuviiniä ja ruokaa. Ja sillä, että hirmu hyvällä mielellä asiakkaat on tähän mennessä ollut ja iloisia ja oikein on ollut mukavaa. No, millainen kokemus tämä on sulle itsellesi? Varmaan aika erilainen työpäivä. On hyvin erilainen työpäivä. 12 tuntia tai koko päivä täällä ulkoilmassa. Tietysti yleensäkin on asiakkaiden kanssa tekemistä, mutta nyt en tuossa ihan niinku keskellä. Että myöskin sillä tosi mielenkiintoinen, hauska kokemus. Kiitoksia kaikille oikein hauskasta lounasseurasta. Paljon.